Ja seuraavaksi ahven, meidän kaikkien suomalaisten kansalliskala. Ja tämähän kaiken lisäksi on varmaan monen onkin pojan ja tytön ensimmäinen saaliskala, ja sen takia se olisi syytä oppia käsittelemäänkin. Ja ennen kuin tehdään mitään muuta, niin ruvetaan sitä aukoa tai fileoimaan, niin ajattelin näyttää teille nyt tämmöisen nykyaikaisen tavan poistaa sitä nahka nylkemällä. Aikaisemminhan sitä on tehty sitä nylkemistä silleen, että on nitkuteltu selkäevää irti veitsellä näin, työnnetty peukalo sinne väliin ja irrotettu nahka kummaltakin puolelta ja sitten nykästy se torso tuolta nahan sisältä pois. Okei, pienillä ahvenilla se onnistuu hyvin, koska ne pystyy nykäsemään selkäevää pois ja nykäsemällä lähtee toi nahka veitten terä ja peukalon välissä. Mutta näillä isommilla se ei lähdekään niin helposti. Mutta mä oon kehittänyt semmoisen menetelmän, miten tästä isostakin ahvenesta saa nahan sille, että kaikki mahalihat tulee mukaan tähän ahvenen torsoon. Ja sitä paitsi se on ihan siistin näköinen, kun se ei ole semmoinen repaleinen, että revitään. No, ehkä se selviää tästä, kun ruvetaan tekemään. Mä aloitan, niin yleensä kun rupeaa käsittelemään kalaa, niin en poista päätä kalasta. Mutta tämä on poikkeustapaus. Otan kalasta kiinni päästä ja viilän pään irti sille, että noin jää noin rintaevät tuohon päähän. Sen jälkeen aukasen mahan ja ohitan viiltämällä tuon peräevän kummaltakin puolelta, näin. Sen jälkeen otan peräevästä täältä takaa kiinni, en edestä, vaan takaa. Ja nykäsen, mikä se sieltä tuli esille, että just tämä iso terävä piikki, joka aina on hampaissa, jos rupeaa syömään kokonaisena valmistettua ahventa, mistä ei ole otettu peräevää pois. Sitten mä käännän tuon kalan toisinpäin ja teen saman selkäevälle. Mennään muutama millin syvällä tuonne pyrstöön asti kummaltakin puolelta. Selkäevää sille, että ne viilot osuu niin kuin tuolla evän tukiruotojen alla toisiinsa. Ja nyt kun otetaan täältä takaosasta kiinni ja nykästään, tuli aika monta lihasruotoa mukana tuolta selkäevän kanssa, jotka muuten olisi tuolla hampaissa, jos se olisi vaan leikattu tälleen tästä tämän kalan suuntaisesti tämä selkäevä pois. Sitten vielä muistetaan, mitä tuolla sisällä on, eli siellä on sisuksia. Ne voidaan peukalolla työntää irti. Noin. Nyt meillä on tässä tämmöinen torso, millä on vielä nahka päällä. No, jos mä nyt ottaisin tästä tämmöisen terävän fileointiveitsen ja rupeisin poistamaan nahkaa täältä niskan puolelta, mä pääsisin ehkä 2-3 senttiä eteenpäin, niin se lentäisi läpi tuosta nahkasta toi veitsi, koska se on liian terävä tätä tarkoitusta varten. Sen takia mulla onkin täällä tämmönen kaikille kesämökiltä tuttu suomalainen leipäveitsi. Ja väitän, että jokaisella on näitä siellä työkalulaatikossa yllin kylli, ja varmaan ne on samassa kunnossa kuin tämä. Tämä ei leikkaa. Tämä ei tee pahaa kellekään. Ees tälle ahvenelle. Tämä poistaa erittäin hellävaraisesti tämän nahkan. Eli laitan tuosta kalapiikin ja sitten vaan nyljen sen ahvenen näin. Veitsi kulkee nätisti naha ja liha välissä, mutta se ei riko sitä lihaa. Niin kuin mä lupasin, kaikki maha lihat tulee mukaan. Sitten vaan käännetään puolta, saadaan alkuun toi nylkeminen ja sitten vaan vedetään. Enhän luvannut liikoja enhän. Kattokaa se, miten nätti vielä toi on toi ahven, kun se on nyljetty veitsellä. Eiköhän tämä ole tämän vuosituhannen puolen ahvenen nylkytekniikka. Saa käyttää mitä haluaa, mutta tämä on ihan hyvä. No,
tässä jo äsken niin kuin käytiin läpi, miten tämä ahvenkalat, eli kuha ja ahven aukastaa, niin ihan samalla tavalla. Mä fileoitaessa aina otan sisukset pois kalasta, koska mun mielestä se on kyllä vähän älytöntä jättää sisukset sinne ja sitten rupeaa halkoon sitä kalaa kahdesta syystä. Ensin se sappi, joka voi puhjeta sieltä, ja toisesta syystä petokaloilla mahalaukussa voi olla sulavaa kalaa, pikkukalaa, ruokakalaa, ja siihen kun veitsellä vetää sit mahasta läpi, niin se on sitten siinä sulavassa töhnässä koko kala, ja se ei ole kiva kellekään, eikä se ole sitten lopputuloskaan hyvä. Sellainen kala ei säily, mikä on kyllästetty sillä mahanesteellä. Hyvä. Tehdään sama kuin sen kuhan kanssa. Aukastaan 4 viilolla. Etusormi, keskisormi, peukalo. Peukalo leualle, etusormi, keskisormi silmiin. Ekalla viilolla kidukset irti. Toisella viilolla kidukset irti takaa. Nyt ne lärpättää iloisesti. Kala kyljelleen käsittelyalustalle. Kolmannella viilolla maha auki. 4. viilolla työnnetään veitsi tuonne mahaonteloon kiduste läpi näin pystyssä, eli ei viiletä, käytetään kampena. Eli otetaan ote tuosta kiduksikannen päältä ja on aika iso kolli ahve muuten, on vielä maitiakin. Yleensä naaraat on vaan isompia. Sitten tehdään kaikki niin kuin tuon kuhan kanssa, paitsi nyt tätä ei suomusteta tätä ahventa. Tehdään nahatonta ja ruodatonta filettä tästä. Eli tuolta rintaivän ja vatsaivän välistä irrotetaan file ja sitten sen jälkeen niskaan käännetään. Mennään mahdollisimman läheltä selkärankaa. Ensimmäinen file. Niin kuin näkyy, nämä on verestettyjä ahvenia. Otetaan file irti ja taas tullaan läheltä tuota selkärankaa. Noin. Siihen ei paljon sitä kalaa jää. Sitten jos jää jotain evän rippeitä, niin ne saa pois. Kylkiruotoja muistutaan edelleen, sitä painotan, että niin läheltä tuota kylkiruotoa, kun vaan saa sen menemään se veitten terä, niin silloin ei tule sitä ärrimurria. Se lähtee noin nätisti se ruoto irti. Sitten nahka. Mahdollisimman lähelle tuota käsittelypöydän reunaa laittaa tuon fileen, kun lähtee irrottaa sitä nahkaa, niin silloin on varaa säädellä tuota veitsen kulmaa tuossa. Siinä on ensimmäinen file. Ja otetaan vielä tuo toinen. Ja otetaan tälle itsestä poispäin viiltämällä. Eli niin läheltä tuota kylkiruodon alkua, kun se vaan mahdollista, niin silloin se menee noin nätisti. Tuo näkyy se lihasruoto, jos työnnetään se veitsi se lihasruotorivin tuonne alle, niin sitten se nousee tuo ruotorivi ja repii ton fileen. Sitten poistetaan nahka. Samalla tavalla kuin otetaan kaikilta muutakin kalolta. Noin. Ja nyt sitten tehdään niin sanottu se V-leikkaus, mikä tehtiin äsken kuhallekin, mutta tehdään se silleen, että ulotetaan se läpi asti. Eli tuossa tuntuu toi tumma juova, mikä näkyy, niin se on se lihasruotorivi. Vedetään se kummallekin puolelle viilto. Näin. Sitten vaan poistetaan toi rivi tuosta. Ei ole enää lihasruotoja. Tälle on muuten olemassa ruotsinkielinen nimi tälle toimenpiteelle. Se nimi on byxering. Kuulin eka kerran, mikä byxering? Mitä se on housujen kanssa tekemistä? Sitten mä keksin. Tässä on lahkeet, housun lahkeet. Niin me kutsutaan tätä leikkisästi suomeksi termillä pöksyttäminen, eli pöksytys.
Nyt ne on pöksytetty ruodottomiksi. Ja sitten kun halutaan paistaa, pistetään pannulle ja painetaan nämä yhteen, nämä puolikkaat. Sitten kun se kypsyy siinä, se file, niin se liimaa, ne liimautuu noin puolikkaat toisiinsa. Sitten vaan käännetään pannulla. Ja jos oikein hyvä tuuri käy, niin ne irtoaa enää toisistaan. Meillä on siinä kokonainen ruodoton ahvenfile sitten nauttimista varten. Otetaan tästä toisestakin vielä, pöksytetään tästä ruoto pois. Eli viilto tuon ruotorivin yläpuolelle, toinen alapuolelle. Ja siinä se sitten on hyvä tavara. Ja tämä tietysti sitten siihen juhannuskeittoon liemiksi. Hyvä. Sitten on vielä yksi ahvenen käsittelymenetelmä. Sitä varten otetaan tämmöinen suomustettu ahve, mikä äsken tuossa suomustin. Minkä takia? No sen takia, että tehdään tästä ahvenesta niin sanottu perhosleike. No mikä se idea siinä on? Mun mielestä se idea on siinä, että jos meillä ei ole näin isoja ahvenia, tai jos olen ravintoloitsija ja haluan sen näyttävän isommalta sen kalaleikkeen, niin aukaisen sen selän kautta ja aukaisen sen niin kuin silakkafileen, niin silloin tuolla lautasella on puolet enemmän ruokaa kuin että se olisi vain yksi file siinä esillä. Mä rupean tekemään sitä, niin näette mitä tarkoitan. Eli vedetään viilto, ihan niin kuin fileoita sitä kala äsken, mennään selkärankaa pitkin. Ja sitten vasta tuon peräivän jälkeen vedetään läpi. Näin. Ja sama toiselle puolelle. Noin. Eli tässä on tarkoitus, että ei mennä läpi tuosta maha liepeestä. Ja nyt sitten voidaan veitsellä aukasta täältä vielä vähän näitä kohtia, mistä se on kiinni. Sitten voidaan leikata toi tuolta mahapuolelta tuolta vatsaevien alta vielä poikki. Noin. Ja tässähän meillä on nyt sitten tämmönen paketti. Jossa leikataan sitten toi kylkiruoto. Siinä meillä on perhonen.